No hypätäänkö tohon samaan, missä oltiin äsken? Joo. No mä ainakin yleensä hyppään heti. Heti, koska tässä on kuitenkin ihan sama mistä bussi tulee, niin aina on joku mesta siinä mihin sä pääset hyvin luuttaa, vaikka sä hyppäisit heti. Ei tuu sitä tavalla, että jos sä oot siellä bussissa, meetkin johonkin muualle, niin sit siinä onkin miljoona äijää jo. Tähän tuli aika paljon porukkaa. Saa nähdä miten meidän käy. Yks knokis. Aulikko, ooo, se kuoli. Mä oon tässä ylhäällä kanssa, pois. Vierasäijä. Taitaa tulla rappusista. Joo. Siinä oli yksi. Nice. Ei oo tällä talolla varmaan enempää. Punaisessa ladossa mä veikkaan, että on porukka. Tää tuo, missä on toi kukko tuolla katolla vai? Toi iso. Juu. Siellä. Tossa olisi boosti. Sullekin tos lähellä. Käy hakee. Oh, tuolla ei ja vetää tossa kyykys. No. Silloin boostia kanssa. Ja missähän sen kaverita. Nyt ei oo enää boostia sillä äijällä. Se on tossa niinku 150. Tässä on pikkuladolla. Aha, joku on boost niin pullo. Nice. Tois nipuajakin on hei. Vitsi, tossa oli viereskin. Mä veikkaan, että tois nipuajia on vielä ton. Mä lähden kokeilemaan, mulla 12. Joo, sama eikä se muutenkin kuin ei oo. Jos se on alle 100, niin se on silti aina vaan sotti. Mä oon kyllä osunut siihen snipuäijäänkin jo. Onks se vielä hengissä? Kuoli. Nice. Tarvitsä vielä bandake? Joo, mulla on 2 7. Joo, tuo on täällä ainakin. Hei, tähän tippuu troppikin näissä. Tossa on bandakea tolla äijällä oli. Jos ei sillä ole paljon, niin mä voin troppaa lisää. Joo, mene siihen tropille, niin sieltä saat varmaan skarin. Mä oon tässä jo kytiksen. Juu. Kato, jokuhan tänne ammus. Alukko? Kultainen skar. Joo, mä voisin tehdä semmosen pikku homman tuolla launchpadilla nimittäin, että kukahan meitä ampu? Äsken. Aha. Tähän. Se oli toi yksi äijä tässä. Kuoli. Millä toi ampus? Miksi ihan...
tuosta toi raketi heiti ainakin. Tossa on tota... autos nipua. Voi sitä testaa. Ja sillä oli granaati heiti, joo. Joo, haluut sä sen, sä voit ottaa jos on. En mä käytä tommosia. Mä no ihan hyviä loppupelis välillä. Tuolta on tulos. Kaks. Mistä päin? Tuolta rakennetaan nyt. Missähän ne on? Ne on siellä takana just. Tässä on missä on toi. Joo, mä näen ne tästä näin, ne yritetään ampua. Okei. Okay. Oh shit. Vittu se tiputti mut. Okei, okay, tossa näin. Vielä tulee nyt sieltä osun oikealta, nyt juh, tulee juh, takavasemmalta. Semmoset helpot kolme pois. Shit! Armi, varsinkohan mä hakees. Mua ammuttiin, niin mä tein... Missä sä oot? Siellä. Pakko tulla koetta. Musta tuntuu, että mua ammuttiin to... Ei, ehdinköhän mä... Pysäköön. Jaa, se pysähtyy. Joo, hyvä. Kyllä mä ehdin sit ihan helposti. Mulla on pandake, mä menen tonne sun mestaan. Joo, tuo veti joku launchpadilla tonne. Ota ihan rauhassa. Mikä ton launchpadi niinku periaatteessa on? Heittää tonne jonnekin ilmaa ja... Joo, se heittää sut hullu korkealle ja tota... Mä äsken vähän niinku kusetin noita poikia. Mikä ihan vähäkään. Hei, mä käyn hakee tuon skarrin tosta noin. Joo. Tuo on varmaan äijä tuo. Yks knokissa. Nois. Mä käyn hakee. Mistä ne ampu meitä? Takaa tai jostain. Joo. Mä tuun takas. Tuu vaan tänne ylös vaikka. Varovasti jos oot siinä tota... Tuol mä näen yhden. Tossa ihan meidän vieressä on kaks. Yks knokissa siinä. Tuo on kaks äijää ja tuo on... Sieltä on yks. Downis. Ne on kuollu. Kaikki.
Toi oli... toi oli joku mun kolmas... Launchpad tommonen... ...näyritys. Ai vitsi, tää ei ookaan enää alueella. Missä? Osuin. Nice, tuolla joo mä näen. Kuoli. Nice. Hito jees, hyvät osuit siihen. Toi launchpad on kyllä komea juttu. Waffabi kommentoi, se on mun moderaattori yksi. Launchpad stream highlights kaksi, numero 2 ja numero 3 tuli. No, ne oli mun vieressä ei. Jäi. Sen kaveri jossain. Jäi. Mulla on pakko ottaa medkitti tosta. Joo, miten muuten sun heltit on? No siis boosti on ainut mitä tarvii enää, mut en mä tiedä onks näilläkin. Mä menen tohon kummun päälle kans. Mut ne oli siellä metsässä, siellä on pukaksää. Joo, yksi jäi. To... What? Mihin mä räjähdin? Ei oo todellista. Tällä jäi 3 helttiä tällä äijän. Hitto.